Joten näin juuri James Francon disaster-artistin ollessani Helsingissä talviassuilla. Ja mitä mieltä olin siitä? Se oli aika hyvä elokuva. Siinä oli joitakin ongelmia, mutta kaikkiaan se oli viihdyttävä tarkoitus maailman parhaan huonon elokuvan kulissien taakse. Ensinnäkin, mikä on The Room? Jos ette ole vielä katsoneet, niin suosittelen katsomaan tämän elokuvan. Kyseinen leffa on harvinainen ilmestys ja rajamain metafyysinen kokemus, jossa kaikki on tehty niin väärin, että on ihme, etteivät he saaneet vahingossakaan yhtä asiaa oikein. Ja tämä taianomainen sekoitus on parasta katsottuna elokuvateatterissa. Itse kävin katsomassa The Roomin ensimmäistä kertaa kokonaisuudessaan viime marraskuussa Tampereen elokuvateatteri Niagarassa, joka näin by the way on paras teatteri Tampereella. Heidän järjestämässään Cinemadromen tapahtumassa The Room oli illan ensimmäinen elokuva ja teatteri oli täynnä ihmisiä, jotka heittelivät muovilusikoita, hurrasivat, nauroivat ja taputtivat. Helposti yksi parhaimmista elokuvateatterikokemuksista, mitä voi kokea. The Room on todellakin taianomainen kokemus ja pakostikin alkaa ihmettelemään, miten tämä elokuva on tapahtunut ja miten se on tullut edes valmiiksi. Onneksi Greg Sestero tuli jakamaan meille omat kokemuksensa elokuvan kuvauksesta sekä selittämään hänen ja elokuvan ohjaajan Tommy Wiseaun välisen erikoisen suhteen. Nämä kokemukset löysivät tiensä kirjaan nimeltä Disaster Artist, ja jos tämä elokuva ja sen tarina kiinnostaa, niin suosittelen lukemaan kirjan jälkeenpäin tai parempaa kuuntelemaan äänikirjaversion, jonka Greg Sestero itse lukee. Kirja ei ole pelkästään lineaarinen kertomus The Roomin kuvauksista, vaan myös kertomus yhden innokkaan näyttelijän taistelusta Hollywoodin rattaissa ja hänen epätodennäköisestä ystävyydestään eksentriseen ja mystiseen ohjaajaan. Äänikirjaversio on mielestäni se paras tapa matkustaa näiden kamalaakin kamalempien kuvausten läpi. Varsinkin, koska Greg Sestero osaa imitoida Tomin puhetyyliä miltei täydellisesti. Joten siirrytään itse elokuvaan. Se seuraa melko raadollisesti kirjan tapahtumia, muuttaa vain pieniä asioita. Elokuvaversioon ei tarvita Sesteron lapsuuden unelmaa tai sitä, kuinka Tommy Wiseau hankki melko keljulla tavalla itsensä amerikkalaisten näyttelijöiden liittoon. Elokuva alkaa suoraan siitä, kun nämä kaksi henkilöä tapaavat ensimmäisen kerran. Katsoja seuraa heidän välistä ystävyyttä, kun he yrittävät selvitä Hollywoodin brutaalissa maailmassa ja tehdä unelmistaan totta. Lopulta he päättävät tehdä oma elokuvansa ja luoda itse uransa. Elokuvan kuvaukset ovat kuitenkin juuri sitä, mitä voi odottaa henkilöltä, joka haluaa tehdä Hollywood-elokuvaa, mutta ei ole ikinä näytellyt elokuvassa tai ollut edes setissä. Elokuvan tunnelma etenee alun hilpeydestä suorastaan koomisiin mittasuhteisiin ja lopulta todella synkkiin uriin, kun ihmisten väliset jännitteet kuvauspaikalla alkavat näkymään. Loppuviimeen Murphyn laki käy toteen ja kaikki mikä voi mennä pieleen, menee myös pieleen, mutta pitää muistaa, että Murphy oli optimisti. Okei, ensin ne hyvät puolet. James Franco on loistava Tommy Wiseauna. Välillä katsoja uppoaa hänen roolisuorituksensa aivan täysin ja unohtaa, että kyseessä ei ole oikea Tommy Wiseau. Seth Rogenin roolisuoritus on myös viihdyttävä, kun hän esittää apulaisohjaaja Sandyä. On virkistävää nähdä Rogen välillä jossakin muussa roolissa kuin pajapäänä. Hänen hahmonsa on ns. Straight man rooli, eli hän toimii katsojalle eräänlaisena ankkurina, joka selittää, kuinka absurdeja tilanteet kuvauksessa lopulta ovat. Sitten ne huonot puolet. Elokuvan loppu tuntuu vähän voimafantasialta, tai siltä se tuntuu omasta mielestäni, ja mä ymmärrän miksi näin on tehty, koska kirja päättyy melko lailla siihen, kun The Roomin ensi-ilta alkaa. Mutta elokuva jatkuu siitä vielä hetken, ja ne päätökset, joita he tekivät, tuntuvat vähän voimafantasialta, jossa kaikki taputtavat yhden henkilön erinomaisuutta, ja odotin milloin Einstein kävelee paikalle antamaan Tomille mitalia. The Room on kaikessa roskaisuudessaan loistava, mutta ei ihan näin hyvä, että ihmiset hurraisivat seisten sille ensi-illan aikana. Lisäksi elokuvan alussa on haastateltu näyttelijöitä ja ohjaajia, kuten Danny McBridea, Adam Scottia, Kevin Smithia ja J.J. Abramsia, jotka puhuvat The Roomista kuin se olisi elokuvataiteen klassikko, joka muokkasi kokonaisen sukupolven tapaa katsoa elokuvia. The Room on loppuviimeen pelkästään kulttielokuva sen takia, kuinka huono se on. Mutta näistä haastattelusta päätellen The Room on samalla tasolla Alastoman sataman kanssa. Hey Stella! Hey Stella! Dave Franco, joka näyttelee Greg Sesteroa, on myös elokuva heikkoja lenkkejä. Osittain sen takia, että hänen isoveljensä jättää hänet niin pahasti varjoonsa. Dave Francon näyttely on melko heikkoa, hän ei vaikuta kovin itsevarmalta ja hän ei vaan tunnu sopivan rooliin ollenkaan, varsinkin verrattuna hänen isoveljensä roolisuoritukseen. Mun on pakko sanoa, että yksi parhaista osista elokuvaa kuitenkin oli shot by shot uudelleen tehdyt kohtaukset, joita he väsäsivät The Roomin ensiesitystä varten. Elokuvan lopuksi he esittävät kaikki uudelleen tehdyt kohtaukset alkuperäisten vieressä ja siinä näkee, kuinka tarkkoja he olivat näiden suhteen. Näyttely on ajoitettu täydellisesti alkuperäisten kanssa niin ilmeiden kuin myös replojen ja puheen painotuksen kanssa. Ja he saivat taltioitua alkuperäisen elokuvan taikaa näihin uudelleen tehtyihin kohtauksiin, joka voisi kuvitella olevan melko haastavaa. Disaster Artist on loppuviimein todella uskollinen alkuperäiselle kirjalle
kuvalle ja viihdyttävyyttä lisää se, että kaikki kuvastetut tapahtumat tapahtuivat oikeasti kuvauksessa. He eivät dramatisoineet mitään ja elokuva on täynnä kringehuumoria, joka luulisi vetoavan moniin. Kuka nyt ei haluaisi tietää, millaisen kokemuksen läpi nämä ihmiset menivät tämän elokuvan parissa. He jättivät myös sen verran pois, että kirjasta saa myös omanlaisen kokemuksen, eli parhaan adaptoidun käsikirjoituksen Oscar-ehdokkuus on täysin ansaittua tämän leffan parissa. Loppujen lopuksi suosittelen katsomaan tämän elokuvan, jos olet kiinnostunut siitä, mitä te ruumiin kulissien takana tapahtui, ja jos olet alkuperäisen elokuvan fani. James Francon näyttely, kirjallisuuskollinen käsikirjoitus ja uudelleen tehdyt kohtaukset tekevät tästä elokuvasta hyvin viihdyttävän leffan, jos olet kiinnostunut siitä, mitä meni te ruumiin kuvaamiseen. Ja muistakaa tukea paikallisia elokuvateattereitanne.